Olen aivan otettu siitä, kuinka tekoälyllä voi tunnistaa asiakastarpeita kertaluokkaa paremmin. Teknologian avulla voimme tunnistaa monta uutta asiakastarvetta. Olen vuosia tehnyt asiakastarpeen mallintamisia manuaalisin keinoin. Tarvittiin 3 työpajaa, jotta saatiin asiakkaan nykytarpeet kirjattua. Mutta nyt voin uudella tekoälybotillamme lyödä pöytään sellaisen listan tarpeista, joista suuri osa on aivan uusia, joita ei asiakas eikä toimittaja vain ole vielä tullut ajatelleeksi. Siitä priorisoidaan kiinnostavimmat ja toteutetaan ne tarjoamaan. Näin vahvistetaan kilpailuetua. Hurja juttu. Silloin tekoäly ei auta vain tehostamisessa, vaan lisää myös myyntiä. Voimme Oskarin kanssa näyttää sulle demon. Tekoäly on nyt saatava strategiaan, muuten ei resursseja löydy.